Pysäkki, Iso Robertin katu. Täältä löytyy OVVN sekä Street Gastro. Mennään ensin kurkkaamaan OVVNää. OVVN liikkeestä löydät kotimaista designia 9 eri suunnittelijalta. Valikoimassa on vaatteita sekä asusteita omilla printeillä ja persoonallisilla yksityiskohdilla. Tuotteita on paljon uniikkikappaleita sarjatuotannon lisäksi. OVVN tarjoaa ainutlaatuisen tilaisuuden suunnittelijalle ja asiakkaalle tavata kasvotusten. Kadun toiselta puolelta löytyy Street Gastro. Seuraavaksi sinne. Street Gastro lähti liikkeelle omistajiensa Pertin ja Pasin halusta tuoda uusi katuruokatyyli Suomeen. Näin syntyi premium sandwicheja tarjoileva ruokavaunu. Nyt heillä on tähtäimessään ei mikään vähempi kuin suomalaisen ruokakulttuurin mullistus.